Mä pistänkö pingin? Joo, leihin ei, menee alas, mä menen läpi. 160 kilsaa, joo, hyvä. Jotain järkevämpää. Se on hyvä rankka. Koittaa vollea tää semmoseen alfalaan, koittaa tappaa sun se savebeihin. Kyllä. Mitä meillä on Geddonissa? Toivottavasti on neuvottu. Phoenix. Phoenix. Mikä ton Nantin rankin? Saat kuunan puhuta, ok. Tuo toppa on korjassa. User joined your channel. Yrittääkö se hajanglattaa mit tuota? Tarami tuot tota kuplii lisää, eikä tuot kauankista. Mie laitan siihen kohta seuraa kun... Sapret on kyllä kovia ja purnaat sinne just sitä just juu. Juu, sä saat hyvää yltyä tänne, mutta sä saat ihan vitu hienet sen fiilisessä. Mulla toi yks bulkmarkki, mitä me kieltää tossa. Sit me ei aina välillä cloakki. Hyvä demo. Uutta kuplaa vaan, ei se uskalla katot mennä sinne. Ei, mutta jonkun pitää seurata, ettei se bounce jostain. Mä koitan tästä kattoa sitä suuntaan. Meijän ja Phoenixin välissä on kupla. Ronet. No ei kyllä vaikka. Pistin tota se reppironet tuonne. Oliko sun Trakan silmät siinä Phoenixissa? On, se on vieläkin portilla. Kuplaa vaan pitää. Mustakaan pitää vaan kuplaa. Nyt vaan. Älkää hiitä pois, ei niitty ihan turhaa, mutta neuttia lisää vaan. Ei se kaikki dokkas. On siinä. Mitä se? Dokkas vai? Juu, dokkas, kyllä. No ei haittaa. Mie tuu laittaa sinne kuupla. Tää menee tästä. No niin, älkää ampuko enempää. Miksi? Jää niin se kupla. Juu. Niin me pitää meikään. Jättäkää siihensä. Älkää oikeesti ampuko sitä, se on tosi kallis kaikki. Tepsi pois. Drone pois, kaikki pois. Kupla. Se on kuplas, ampukaa. Takas tepsi, kaikki tepsi takas. Se on rips, ihan just. Sai siiliä lisää. Sai yhden sykliä. Sillä on ankkiritti. Ei vieläkään ketään tuolla portin. Vittu se vieli tankkaa vähän. Ei se kauan. Se koittaa kovin pyristellä. Sinne meni.